Tässä osiossa harjoitellaan Inventor 2021 3D-ohjelman käyttöä. Tämä osio koostuu 2 harjoitustyöstä ja tentistä. Harjoitustyössä 1 mallinnetaan hihnapyörä ja siihen liittyvät osat, tehdään niistä kokoonpano ja työpiirustukset. Harjoitustyössä 2 mallinnetaan akseli, pyörä ja kiila, tehdään niistä kokoonpano ja työkuvat. Varsinkin harjoitustyössä 2 on tarkoitus, että kaikki ne kuvat, joita tehdään, niiden avulla pitäisi osata valmistaa vastaavat kappaleet konepajoissa. Tukimateriaali löytyy täältä ja sitä kannattaa hyödyntää tehtäviä tekeessä. Tekniikan taulukkokirjasta, Pereen koneenpiirustuksesta ja standardeista on suuri apu, kun joudutte pohtimaan, minkälaisia mittoja kappaleisiin ja kuviin kannattaa laittaa.